Terve kaikki! Tänään meillä on koeajossa Škodan lippulaivamalli Superb, sen uusi malli. Tässä nähdään vähän kuinka suosittu tämä auto oikeastaan Suomessa on, koska tässä heti vieressä sattuu olemaan toinen melkein identtinen, voisi sanoa. Vähän huonommalla tai kevyemmällä varustelutasolla vaan. Muuten siis taitaa olla melko lailla sama laite, että vielä saman värinenkin. Mutta tässä mallissa tietysti esimerkiksi tämä Lorin ja Clement varustelu ja siihen kuuluu nahkasisustaa ja penkkejä, istuimet hyvillä sähkösäädöillä ja ilmastoinnilla myös ja lämmityksellä ja sitten muistipaikoilla ja jopa hieronnalla. Että tää on kyllä selvästi parhaiten varusteltu Superbista vielä ja sitten tässä uudet etuvalot, jotka oli kyllä tuossa pidemmällä matkalla tosi hyvin toimi. Näyttää hyvin tonne ojan puolelle ja sitten näyttää, tai ei tarvitse vaihella noita pitkiä valoja, koska se on automaattiset ja ne kääntyilee sen verran, että ne ei häikäise toisia autoja. Ja sitten mitäs tässä muuta? Niin, tää on 4 senttiä, 40 millimetriä pidennetty se edellisestä mallista ja se tuokin sitten jo selkeästi lisää 60 litraa lisää tilaa matkatavaroille ja sitten myös päätilaa nousi selvästi niin kuin katto. Ja leveys tässä ei ollut kasvanut, mutta myös tällä uudella muotoilulla oltiin saatu 15% parempi toi ilmanvastus. Tässä oli esimerkiksi toi tuulilasi vähän enemmän kallellaan ja muutama muu asia, jotka tekee sitten selvästi paremman sen. Ja sitten ilmanvastuksen ja sitten tää on hybridi, eli taisi olla 120 kilometriä jopa sähköllä ja nopea lataus löytyy. Eli kokonaisuudessaan range on semmoinen lähemmäs 700 kilsaa, että se on tosi hyvin. Ja sitten voitaisiin vilkaista tästä jo vähän kuljettajan paikkaa. Eli täällä on hienot puusomisteet, jotka ihan oikein puun tuntosta, että siinä kyllä hyvin Škoda saanut ne. Ja sitten tässä näkyy nämä penkin säädöt. Ja sitten Škodalla uudet on nämä keskisäätimet, että näistä voi vaihtaa mitä haluaa säätää. Eli lämpötilaa tai sitten penkin lämmitystä, penkin jäähdytystä. Ja sitten keskivolumea säätää, eri ajomoodeja ja sitten myös tuuletuksen määrää ja näin. Että se on kyllä aika kätevä tosta säädellä. Ei ole niin paljon nappeja, mutta silti on näitä fyysisiä nappeja, että se on ihan hyvä kompromissi. Ja sisusta on viimeisen päälle ja sitten on hieno Cantonin äänijärjestelmä, jossa oli kyllä aika hyvät soundit. 750 wattia ja 12 kaiutinta. Semmosta. Škodan lippulaivamalli Lorin et Clement varustelulla. Että täällä kyllä kelpaa pidempääkin reissua tehdä.